Operatiivinen kiire vie kaiken ajan, eikä ehdi miettiä mitään uutta. Ollaan oravan pyörässä ja sitten yhtäkkiä yllättää rahat on vähissä ja kutistuminen edessä. Moni meistä on törmännyt tähän seinään. Pitää ehtiä ajatella, nousta helikopteriin ja haastaa vanhaa tapaa. Kilpailuetua pitää jatkuvasti kehittää. Onneksi teknologia on tullut apuun tässäkin. Kaikkein tärkein ajansäästäjä on se, että tehdään oikeita asioita. Nyt voit koko porukan kanssa hyvin tehokkaasti kerätä näkemykset, analysoida vastaukset tekoälyn avulla, pohtia muutamassa tiiviissä työkokouksessa, mitä pitää tehdä ja mitä priorisoida. Ei tarvita jalkauttamista, kun kaikkien jalat ja päät ovat jo olleet mukana. Huomenna kerron, miten prosessi tehdään ja miten saadaan ihmiset innostumaan uudesta. Laitetaan strategia tulille.